Hyvää loppiaista kaikille. Tänään meillä tehdään laatmuu. Tässä on paistettua porsasta, porsaan etuselkää. On oikein rasvastakin. Niitähän ei ole pakko käyttää, jos ei halua. Laitetaan possunlihat, valmiiksi leikatut. Nämä on niinku grillipaahdettuja. Noin. Sitten laitetaan kurkkua. Tuossa on noin pari kahvikupillista. Sitten laitetaan, täällä on sitten punasipulia, chiliä ja sitten on tuota laamlehti on pilkottu tuolla noin. Otellaan. Niin. Myöskin valkosipulia. Ja sitten on tuota tiliä. Omaamaan tiliä, jossa on vähän... Korentelia. Korentelia, anteeksi. Ja jossa on vähän... Seuraavaksi otetaan lampaata noin 3 teelusikallista, 1 puolella paljon, 2-3 liittää, 2 ja puolella. Ja sen lailla, että on siis pim. Otetaan pahdettua ja jauhettua riisiä, joka antaa vähän tekstuuria tähän. Tätä otetaan 1 teelusikka. Noin, otetaan se tasaisesti. Ja sitten otetaan vielä umamia. Kaikki voi laittaa. Liittää kaksi dekkin. Eikä laitetakaan ihan kaikkia, vaan jätetään tuohon, että saa vielä santsata. No niin. Ja vaimollahan tämä sitten menee. Hänhän tämä haluaa sitten syödä. Niin. Kun lapmuun joku pitää sua
kaunio kanssa. Ja tässä on sitten vihanneksia, jotka on etukäteen paistettu. Ja tietenkin lasten ranskalaiset on pöydällä, niin kuin asiaan kuuluu. Mutta taitaakin olla niin, että itsehän nämä joutuu tässä syömään. Konkau otetaan tuohon viereen. Sehän vaan. Keng. Sut jaat leivän vaan. Oi, pön het laap muu, pön pinong. Kin vielä. กินแบบเสียบคักเอาคำใหญ่ใหญ่ Vaimon pitää tulla syömään muuta tästä ei ole kohta mitään jäljellä kun mies syö kaiken. Kyllä. Mmm. เสียบคัก Joo.